päättyy tohon tää rata, tää tippuu sit tuohon vapaasti. Näin, no vapaa pudot. Indian Zoo. Titiri. Kuinka paljon toi tökkäsee, kun se lähtee tuota alamäkeen tästä lennosta? Tarkoitan, että ei mene silleen raiteen mukaisesti. Nyt kun pettäis vaihe. Komeita pyörinä, jumala on täyttä. Kuka noin komeita on tullut? Tää niin mun alapeilla oltas. Köyhän miehen alapeilla. Nyt sitten et päästä mitään saatana savua tänne, jos tossa on taas oventa. Lyhilma. Hotellin vastaanotto 09 alku. Tämä Helsingissä näkökulma. Eikö Helsingissä on vuorista? No. Siellä on oikein joku kunnon transporteri.